That's it, friend? Yes. Bet you're looking for something new. Pica no pau. Pica no pau. Pica no pau. Irrota ankkuri, lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin. Musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kauhu. Tää biisi on mun merirosvo laulumat ruusit jahtamassa saalista. Mä oon kapteeni tässä paatissa. Satamasta vesiin nappaama naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kuten musta parta. Huomenna on tuska, hiki ja darra. Koti tuntematon taseella takoti. Satama joudutaan me veidamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadota Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee huuda hiohoi. Hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee